Moikka ja tervetuloa takaisin mun Tube-kanavalle. Tänään alkaa jouluspesiaalit mun kanavalla. Ja mikä olisi parempi aloituspaikka kuin se niin kuin kaikista pyhin jouluruoka, eli joulukinkku. Mutta tietenkään mä niin kuin, moni on syönyt teistäkin, on syönyt varmaan semmoista normaalia uunissa laitettua kinkkua, joka on niin kuin, perussuomalainen tämmöinen niin kuin, harmaa suolattu kinkku. Siinä ei ole mitään vikaa. Mun mielestä se on aivan loistava. Mä itse diikkaan tosi paljon laittaa niin kuin, reissarin päälle esimerkiksi sit joulun jälkeen ja siitä tulee aivan maagisen hyvää. Mutta koska niin kuin, nyt halutaan kokeilla, niin nyt on joulukuun alku. Itse asiassa huomenna on itsenäisyyspäivä ja mä ajattelin tehdä jotain erilaista. Ja nyt sattui löytymään Järvenpään Sittarista, tietenkin, sieltä löytyy aina kaikkea kivaa, niin sieltä löytyy mangalitsa, suomalaista mangalitsan juhlakinkkua, ja tääkin on harmaa suolattu, eli tässä on hyvä suola jo valmiiksi, mun ei tarvitse mitään muuta tehdä, kuin heittää se vakuumipussiin, ja sit kypsennetään se tuon suuvideen keittimellä. Eli tässä on nyt kaksi juttua, mitä niinku normaalissa suomalaisessa juhlakinkussa, niinku, jota jouluna syödään, niin ei ole. Eli tämä on mangalitsaa, joka niinku on aivan eeppisen hyvää possua. Ja sen lisäksi tämä kypsennetään tuolla suuvide-keittimessä, jolloin niinku siitäkin tulee vielä astetta parempaa. Mä sen tiedän siitä, että mä oon aikaisemminkin joulukinkkuja laittanut suuvide-keittimellä, ja niistä vaan tulee niinku yksinkertaisesti mehukkaampia ja parempia kuin uunissa laitettuna. Mutta nyt tämä on tämmöinen aika pieni, tämä on 2,5-kiloinen, koska mä vähän halusin niin kuin maistaa, että miltä tämä maistuu. Niin mä ostin tämän pienimmän, mitä tuolta löytyi. Siinä on kaksi hyvää syytä. A, se, että tämä maksoi 29,90 kiloa, joka on niin kuin mun mielestä kinkusta kohtuu paljon, varsinkin pakastetusta. Ja B on se, että tämmöinen isompi kinkku niin ei mahu tuonne mun OPH Nordicaan siihen niin kuin vakuumipussiin, että siitä pitäisi käyttää. Mulla on tasan yksi semmoinen iso pussi. Ja sen mä haluan käyttää sitten niin kuin aattoa varten. Ja siinä sit laitetaan semmoinen isompi kinkku. Mut nyt mä ostin tämän pienimmän. Tässä on niin kuin kaikki hyvät puolet. Tämä ei maksanut paljon ja tämä mahtuu sinne pussiin. Niin nyt päästään testaamaan, että onko mangalitsa kinkku suuvide-keittimellä parempaa kuin perussuomalainen tämmöinen harmaa suolattu joulukinkku uunissa laitettuna. Ja ainakin täytyy toivoa, että on, koska ei tääkään nyt niinku halpa ollut. Mutta nyt ei mitään tämän enempää. Tää laitetaan tänään, eli tänään on lauantai ja huomenna olisi tarkoitus syödä. Niin tänään laitetaan illasta, koska mä en halua herää ihan superaikaisin huomenna aamulla. Niin mä laitan tämän tänään, kun mä menen nukkumaan, niin sinne suvide-keittimeen. Ja sitten se voidaan ottaa sieltä huomenna pois. Eli mä tähtään semmoiseen 12-14 tuntiin. Katsotaan nyt, miten se niinku onnistuu. Ja asteita mä laitan 70. Mä tiedän, että se on niinku hyvä määrä asteita tälle niinku, että siitä tulee semmoinen välimaasto, että se ei ole ihan semmoista niinku NS-mehukasta, eikä se ole sit myöskään ihan super ylikypsää. Eli nyt se on niinku siitä välimaastosta, se on niinku mun preferenssi. Monet muut sanoo, että varmaan 65 astetta tai 75 astetta, jotka on ne niinku ylikypsän ja sitten se semmoisen niinku supermehukkaan niinku arvot, niin ne on parempia, mutta mä itse tykkään siitä niinku välimaastosta. En mä tiedä, mä oon kokeillut ne kaikki ja mun mielestä tää nyt on vaan paras. Mutta pidemmittä puhetta, niin pistetään tää pussiin sinne keittimään ja katsotaan huomenna, että miltä se maistuu. Ja tästä lähdetään liikkeelle, niin laitetaan tää tänne pussiin, koska tää on jo valmiiksi suolattu, niin pistetään pussiin, pussi kiinni ja sitten sinne keittimään. No niin, nyt otettiin se pois tuolta keittimestä. Se oli se keittimestä 14 tuntia ja 70 asteessa. Ja nyt täällä on tosi paljon nestettä täällä pussissa ja mä uskoisin, että se on myöskin se rasva. Siinä oli aika paksu kerros rasvaa, niin se on hyvin renderöitynyt. Ja nyt tarkoitus olisi se, että otetaan nämä nesteet tästä tällaiseen talteen, laitetaan se tähän uunivuokaan ja pistetään tuonne uuni täysille ja sinne ihan ylälauteelle, niin tyyliin 5 minuuttia silleen, että se saa edes vähän väriä. Yleisesti ottaen nämä kuitenkin sanotaan ei niin kauhean kauniita, kun ne tulee tuolta keittimestä. Niin tehdään silleen, että otetaan tämä auki
Ja laitetaan nesteet tästä pois, eli valutellaan ne tohon kuppiin ja sitten sen jälkeen niin otetaan tää kinkku täältä pois. Tää onkin vähän hankalampi operaatio tällä kertaa. Tää on niin iso tää pussi. Hyvinhän ne sieltä lähti. Eli täällä on nyt ihan peruskinkkunesteet niin kuin normaalistikin. Ja sitten otetaan pussi auki ja katsotaan, että mitä me ollaan saatu. Tää on vähän kuin joululahja avaa sinänsä. Ei ikinä tiedä. Ui vitsit, mikä tuoksu. Aivan törkeän hyvä tuoksu tulee tästä. Katsotaan, no ei se näillä se lähe, mutta otetaan käsi. No, ei se lähtenyt käsinkään. No niin. Se on aika hyvän näköinen ja tuo rasva on tosi hyvin itse asiassa renderöitynyt, mutta pistetään se hetkeksi aikaa tosiaan vielä tuonne uuniin. Ja sitten sen jälkeen niin päästään maistamaan, niin nähdään kohta. No niin, nyt päästään maistamaan. Eli pakko sanoa, että toi näytti vähän kuivalta tuossa, kun se leikkasi auki. Ja nyt mua niinku ihmetyttää, koska samat lämmöt, about samankokoinen kinkku ja sama niinku aika oli aikaisemmin tämmöisessä suomalaisessa ihan niinku peruskinkussa, minkä mä tein tuossa about 3 viikkoa sitten. Mutta nyt niinku, tietyn tapaa tämän pitäisi olla parempaa. Mä en tiedä, olisiko tämä sitten pitänyt laittaa jotenkin eri tavalla kuin niinku semmoinen perussuomalainen, ihan niinku rehellisesti perussuomalainen kinkku, vai mikä siinä on. Mutta niinku, tämä on ujosti kuivan näköinen. Mutta pidemmittä puhetta nyt, niin maistetaan ja katsotaan, että onko se myöskin kuiva. Eli mä en ole kyllä ehkä ikinä saanut suvide keittimellä vielä niin kuin näin kuivan näköistä kamaa ulos sieltä, että täytyy nyt toivoa. Mulla on tässä sinappeja, ihan perus Turun sinappia. Maistetaan sillä ensin. Tää on kuiva. Ai Jeesus sentä. Tää on siis ihan niinku, tää on jopa törkeen kuivaa. Niin kuin, ei tätä ole enää kiva oikeastaan syödäkään. Otetaan sitten vielä kuitenkin Dishonilla ja katsotaan, että parantaako se sitä menoa. No joo, kyllä se aina on toi parempi sinappi kuitenkin, niin kyllä se tekee oikein hyvä. Tässä on yksi tämmönen kohta, mikä on tosi mehukkaan näköinen tästä kinkusta, niin maistetaan sitä ja otetaan siihen pikkasen Dijonia mukaan. Toi mikä on tuossa tuon rasvan vieressä, niin se on kyllä, se on oikeasti, nyt on pakko sanoa, että törkeä hyvä makunen. Siinä on jopa parempi maku kuin semmoisessa perussuomalaisessa kinkussa. Tietyllä tapaa tämä oli nyt kyllä niinku tosi iso pettymys, että olisiko tämä sitten pitänyt laittaa jotenkin muuten vähemmän aikaa, että se 14 tuntia saattoi olla aika liian pitkä aika tälle, mutta ei se nyt silti tälleen pitäisi kuivahtaa välttämättä. Tästä niinku eteenpäin mennään sillä, että samaa kertaa kun mä ostin tämän, niin mä ostin myöskin Iberico-kinkun, niin se laitetaan tuossa niinku jouluaatoksi, mutta sitä ennen niin katsotaan, että mitä me saadaan niin kraavikaloista aikaiseksi. Eli mietitään, että miten me voitaisiin niinku tehdä vähän erilaisia kraavikaloja, niin katsotaan se seuraavalla videolla ja siitä lähdetään sitten niinku joulun viettoon. Mutta pistä kanava seurantaa, jos haluat nähdä nämä seuraavatkin videot, niin nähdä mitä sille Iberikolle tapahtuu. Ja jaa tämä video kavereille, tykkää tästä videosta, niin nähdään taas seuraavalla kerralla.